Kiekollakin melkoinen työtehtävänä, jos meinaa vielä jatkoona painaa. Seppänen haastaa laukoo ja hyvin saa vielä sieltä laukauksena puolustajana jaloista. Kalle Kangas yrittää puolustaa ja pitää Seppäsen ikään kuin ulkokehällä, mutta Lemberg, Häkkilä, Forslund odottaa erittäin pienenä on nyt KV-nelikko, eikä taida löytyä syöttösuuntia. Korhonen, Häkkilä, Korhonen virittää, laukaus maalin ohi, tulee kuitenkin sopivasti suoraan Häkkilälle, Lemberg on laana 10 maalia tällä kaudella. Itse pieneen taskuun ja pelataan Korhoselle. Laukaus suoraan ensimmäistä pelaajaa päin. Hyvin blokkailee laukauksia KV. Lemberg laukoo, mutta fantastinen on Patrik Haverlanan torjunta. Leevi Lemberg pääsee kokeilemaan. Ja näin tulee Lehtinen kiekon kanssa. Takapatja laukaus. Ajatus oli erittäin hyvä. Hakala pääsee kohta myöskin jäälle. Loistava levitys. Henri Teos! Ja se on 1-0! Juuri kun näyttää siltä, että KV kestää tämän alivoiman, niin painottomalta puolelta löytyy tilaa. Ja Teemu Henri Teos painaa tämän kauden 5. maalinsa. Tulee heittämällä laidasta sisään. Hän rännittää painottomalle puolelle Vauhkonen. Kangas. Kääntö keskustaa sitten Vauhkosen paikka, mutta Hamrla torjuu. Hienoa peliä pelaa Patrik Hamrla. Hän pitää KV:ta pystyssä, kun KV sitä eniten tarvitsee. Vauhkonen, Henri Teos, Kangas laukoo, Lindo ohjaa kuitenkin maalin ohitse. Jälleen pelataan maalin eteen Lindille. Vauhkonen, pikku siirto viereen. Kangas laukoo, ja onko siellä sitten Linde Mailoinen välissä? Kyllä se maali roikkuu ilmassa, mutta KV ei vain kykene kestämään tätä. Ja Kankaan viritys, se painuu verkkoina. Kalle Kankaalle toinen maali tähän kauteen. Aloitusvoitto. Jokerit laittaa pelin pyörimään. Vertanen. Seppälä laukoo. Irtokiekko ei Patrik Hamralta tilanteessa tule. Erkka Seppälä näyttää, että rannarikin tarvittaessa lähtee. HPK kasvatte. Häkkilä vasemman laidan kautta. Kiekko keskustaa. Nyt on Vauhkosella tilaa ja Olavi Vauhkonen laittaa ranteen lukkoon ja ylivoimalla helisee. 93 oli torjuntaprosentti runkosarjan otteluissa ja pudotuspeleissä 92,1. Forslund kääntää keskustaan, Lemberg painaa! Kauden 11 maali! Ja se alkaa olemaan kyllä sitten viimeinen sammuttaa palotilanne, kun Jokerit painaa Keravana keskiviikkoillassa 4-0 johtoon. Bilgili. Tää kiekko on Kalajan niska alivoimalla. Kalajan niska, joka on tällä kaudella myöskin pari alivoimamaalia tehnyt. Kalajan niska veivaa ja sitten on käsi pystyssä ja sieltä tulee rankkari. Oi voi, taivahan vallat, mikä ottelu. Kyllä KV:n tuska tässä Keravana keskiviikkoillassa. Se on käsin kosketeltavissa. 4-0. Ja nyt rankkarista alivoimalla Oskari Kalajan niska vauhtiin. Tulee oikean kautta, harhauttaa, veivaa ja Hamrla pelastaa. Siinä oli tolppaa tyyjillään, mutta Hamrla kestää ja ottaa sen, mitä otettavissa on. Ja Kalajan niskanaan kauden 11 maali ei synny. Kauniit on harhautukset. Mutta ei mene. Jokerit kestää tämänkin alivoiman. Kangas vetää ja sitten meinaa pomppia ja sinnehän se pomppii ja 5-0. No nyt on niin paljon tsekkivahtia keuhtuu, että sääntöön poikkeus. Tämä lipsahtaa kyllä sitten Patrik Hamrlan piikkiin, mutta se on tietysti sitä
kuuluisaa korkeampaa kosmetiikkaa ja Kangas painaa tämän illan toisen maalinsa. Ottelun aikana ollut hyökkäysalueella, niin se määrä ei ole hirvittävän suuri. Seppälä jälleen kerran 2-1. Seppälä keskustaa ja sieltäkö tulee seuraava ja kyllä tulee! Vertanen tyylittelee ja kyllä tämä on melkoinen jokerien maalishow. Havrla laittaa kiekkoa keskialueelle, niskaa taakse ja Vertanen namuttelee kyllä kerrassaan upean osumana. Seppänen painaa väkisin maalin eteen ja siinä menee Risikon nolla peli. Kauden toinen nollapeli oli Haarukassa, enää 3.22 oli jäljellä, mutta Kivimäki käy sieltä tuikkaamassa. Kauden viidennen maalinsa ja KV saa vähän. Ja lähestulkoon koko halli seisoo ja antaa seisalteen aplodeja kotijoukkueelle. Jokerit voittaa KV:n 6-1. Ja ei jätä kyllä tässä illassa vieraille palana puoliskastakaana. Vierasjoukkueen ykköstähti tänään kiistatta Hamrla, vaikka hänet yllätetään 6 kertaa, mutta ensimmäisenä 2 erän aikana Jokerit olisi voinut painaa maisemiin monta kertaa. Hamrla pitää kuitenkin KV:nä mukana.